Kiitoksia. Matkailuneuvonnan avainkysymyksiä, jotka koskee tietysti kaiken ikäisiäkin, mutta nyt kun puhutaan lapsista, niin on ensin hyvä tietää tietyt taustatiedot, jotta tiedetään, minkälaisia asioita pitää ottaa huomioon. Eli minkä ikäinen lapsi on lähdössä, minne, milloin, kuinka pitkäksi aikaa ja minkälaisiin olosuhteisiin. Onko kyseessä kaupunki vai maaseutu, loma turistikohteessa tai esimerkiksi muutto ulkomaille tai kyläily paikallisen väestön keskuudessa. Tietysti olisi hyvä, että oltaisiin aina ajoissa liikkeellä ennen kuin sitä matkustuspäätöstä on tehty. Ainahan se ei käytännössä toteudu, mutta olisi hyvä pohtia, että mikä olisi sopivin ajankohta matkustaa, jotta lapsi saisi mahdollisimman hyvän suojan rokotusten ehkäistäviä tauteja vastaan. Ja aivan pienten lasten kanssa olisi hyvä välttää matkustamista esimerkiksi tropiikkiin, keltakuume- ja malaria-alueille tai esimerkiksi kovin eksoottisiin tämmöisille extreme-tyyppisille matkoille. Sitten joissakin maissahan voi olla myös pakollisia rokotuksia. Esimerkiksi keltakuumerokotusten suhteen on eri mailla vaatimuksia, rokotustodistusvaatimuksia myös. Jos matka nyt kuitenkin on välttämätön, niin sitten tietysti pohditaan, mitä voidaan ainakin sitten tehdä. Eli neuvolarokotuksia voi tarvittaessa aloittaa aikaistetusti ja nopeutetulla aikataululla. Ja nyrkkisääntönä voisi pitää, että lapsi olisi ehtinyt saada vähintään 2 rotavirus-, viitos- ja pneumokokkirokotetta ja vähintään 1 MPR-rokotteen. Ja neuvolarokotusten lisäksi saatetaan toki tarvita sitten myös muita rokotuksia matkakohteesta ja matkan luonteesta riippuen. Kenen suosituksia sitten näissä rokotusasioissa noudatetaan, varsinkin matkailuun liittyen, niin on olemassa tietysti THL:n suositukset, on myös rokotteen valmistajien suositukset, ja niistä sitten tehdään tämmöinen yksilöllisen harkinnan perusteella se valinta, mitä kullekin lapselle annetaan missäkin tilanteessa. Ja näissä tosiaan näissä THL ja valmistajan suosituksissa voi olla jonkun verran eroja. Jos mietitään ihan kansallista rokotusohjelmaa ja nimenomaan nyt tässä puhutaan neuvolaikäisistä lapsista, niin tämä neuvolaikäisten lasten perusrokotusohjelma on toki kaikille THL ja muiden asiantuntijoiden miettimä rokotusohjelma, eli sit siinä toki voidaan mennä tämän ohjelman mukaan. Ja Suomen rokotusohjelmassahan lapset saavat jo ensimmäisen rotavirusrokotteen 2 kuukauden iästä alkaen, ja pneumokokki- ja viitosrokotteet aloitetaan 3 kuukauden iässä, ja yleensä sitten nämä perusrokotusohjelmat on sinne 1 ikävuoteen mennessä saatu vietyä loppuun. Lisäksi on erilaisia riskiryhmille tarjottavia rokotuksia tiettyjä tauteja vastaan. Suomen kansallinen rokotusohjelma on tämä, mutta toki rokotusohjelmissa on eroja. On erilaisia aikatauluja, esimerkiksi Euroopan maissa joissain maissa noudatetaan vähän samantyyppisiä aikatauluja kuin Suomessa, mutta toki voi olla joissain maissa myös niin, että näitä viitos- ja pneumokokkirokotteita annetaankin vähän tiuhempaan tahtiin vähän nuorempana ja sitten annetaan vielä toisella ikävuodella 4. annos. Ja taas Pohjoismaissa, esimerkiksi Suomessa, niin meillä on tämä tavallaan annetaan 2 rokotusta siinä ihan vauvana ja sitten 1-vuotiaana annetaan vielä 3. rokotus, viitosrokotetta ja pneumokokkirokotetta. Mutta näitä eri maiden, Euroopan maiden rokotusohjelmia voi myös tarkastella sieltä Euroopan tautiviraston sivuilta. Siellä voi taudeittain katsoa, miten missäkin maassa rokotusohjelma toteutuu, ja myös siellä voi verrata eri maiden rokotusohjelmia keskenään. Ja sen lisäksi Maailman terveysjärjestön sivulta löytyy eri maiden rokotusohjelmia ja rokotuskattavuuksia sen mukaan, mitä kukin maa on WHO:lle ilmoittanut. Sitten miten päädytään, että mitä rokotusohjelmaa noudatetaan, varmaan myös riippuu siitä, että ollaanko menossa lyhyelle turistimatkalle, niin ehkä todennäköisesti mennään Suomen ohjelman mukaan, mutta toki sitten jos muutetaan ulkomaille, niin sitten myös voidaan miettiä, että mennäänkö sitten sen maan rokotusohjelman mukaan.
Yleensä eniten aika usein matkustamiseen liittyen kysytään muun muassa MPR-rokotuksista ja niiden aikaistamisesta, koska tuhkarokosta on nyt viime aikoina paljon ollut keskustelua julkisuudessakin. Ja tässähän rokotteen valmistaja suosittelee rokotusta 9 kuukauden iästä alkaen. Ja Suomen kansallisessa rokotusohjelmassahan se annetaan yleensä 1-vuotiaana, ja missään Euroopan maassa tuhkarokkorokotuksia ei anneta alle 1-vuotiaille rutiinisti kansallisissa ohjelmissa. Sen lisäksi THL sanoo, että voidaan harkita rokotusten aikaistumista Pohjoismaiden ja Viron ulkopuolelle 6 kuukauden iästä alkaen, jos sairastumisen riski arvioidaan suureksi. Esimerkiksi kohdemaassa olisi tuhkarokkoepidemia tai siellä esiintyy toistuvasti tuhkarokkoa. Ja THL päivittää säännöllisesti matkailijan terveysoppaaseen eri maiden tuhkarokko- ja vihurokkoepidemioita, josta sitten voi vähän myös seurata tätä tilannetta, että mihin kannattaa sitä rokotusta lähteä sitten harkitsemaan aikaistetusti. Tuhkarokkotilanne maailmalla, siitä on kuvattu myös Euroopan tai maailman terveysjärjestön sivuilla. Siellä on top 10 maan lista, jossa on ollut tapauksia eniten. Tällä hetkellä viimeksi siellä on ollut nyt paljon epidemioita esimerkiksi Intiassa, Ukrainassa, Filippiineillä, Nigeriassa, Brasiliassa ja niin edelleen. Mitä tummempi alue, niin sitten sen enemmän tapauksia siellä on esiintynyt. Sen lisäksi tuhkarokkotilanteesta Euroopassa löytyy tietoa WHO Euroopan alueen tilanne esimerkiksi viime vuoden lokakuusta vuoden 2019 syyskuuhun asti. Ja sen lisäksi sitten on myös näitä EU-EA-maiden tuhkarokkotilanteesta karttoja. Mutta yleisesti voidaan sanoa, että tuhkarokkotapaukset kuitenkin ovat vähentyneet viimeisen vuoden aikana, mutta kyllä niitä laajalti edelleen tapauksia esiintyy. Lisäksi Euroopan tautiviraston sivuilla löytyy tietoa epidemioista, tuhkarokkoepidemioista Euroopassa. Nyt on eniten viime aikoina tapauksia ollut Ranskassa, Bulgariassa, Italiassa, Puolassa ja Romaniassa. Ja tämä tilanne on päivitetty 11. päivä lokakuuta 2019. Milloin sitten MPR-rokotusta voisi harkita annettavaksi 6 kuukauden iästä alkaen? Esimerkiksi jos matkustetaan pidemmäksi aikaa kyläilemään tai muutetaan maahan, jossa tuhkarokkoa esiintyy toistuvasti. Aasia, Oseania, Afrikka, Lähi-Itä ja Kauko-Itä ovat tällaisia alueita. Ja tietysti voisi yleisesti ajatella, että vaikka Euroopassakin tuhkarokkoa esiintyy, niin riski sairastua tuhkarokkoon on yleensä pieni esimerkiksi tämmöisellä lyhyellä turistimatkalla jossain Euroopan kaupunkikohteessa. Ja sitten useissa maissa saattaa esiintyä pieniä paikallisia epidemioita, mutta ne ei välttämättä lisää sitä tartuntariskiä sitten taas muilla alueilla. Jos MPR-rokotus annetaan alle 11 kuukauden iässä, niin silloin lapsi tarvitsee MPR-rokoteannoksen myös 12-18 kuukauden ja 6 vuoden iässä. Ylimääräisen annoksen ja rokotusohjelman mukaisen ensimmäisen annoksen välin tulisi olla mielellään 6 kuukautta. Eli esimerkiksi jos lapsi olisi saanut ylimääräisen annoksen vaikka 9 kuukauden iässä, niin seuraava rokote tulisi antaa noin 15 kuukauden iässä. Jos nyt jostain syystä tämä väli on jäänyt vähän lyhyemmäksi, niin kyllähän nämä lapset vielä saa kuitenkin 6-vuotiaana toisen rokotuksen, ettei siitä tarvitse nyt sitten sen takia enää ylimääräisiä annoksia antaa. Sitten myös pohditaan sitä, että jos lapsi on alle 6 kuukauden ikäinen ja oltaisiin lähdössä matkalle, niin MPR-rokotusta ei suositella, koska rokotteen tehosta ja turvallisuudesta tämän ikäisille lapsille ei ole olemassa tutkittua tietoa. Eli kannattaisi harkita, matkustaako alle 6 kuukauden ikäisen lapsen kanssa lainkaan maahan, jossa on laaja tuhkarokkoepidemia tai tuhkarokkoa esiintyy toistuvasti. Ja tuhkarokkoa vastaan rokotetun tai taudin sairastaneen äidin vasta-aineet suojaa vauvaa muutamien ensimmäisten kuukausien ajan, mutta se suojan kesto on yksilöllistä ja myöskään imetyksen vaikutuksesta tuhkarokkosuojaan ei ole varmaa tietoa.
No sitten näiden neularokotusten lisäksi, niin tietysti toki joudutaan yksilöllisesti sitten harkitsemaan näitä niin sanottuja matkailurokotuksia. Ja siinä päätöksenteossa niin vaikuttaa tietysti taas edelleen se matkakohteen tautitilanne, minkä ikäisestä lapsesta on kysymys, mikä hänen terveydentilansa on, oleskelun kesto ja luonne, ja sitten pitää punnita myös rokotteen hyödyt ja haitat, ja rokotteen hinta vaikuttaa myös päätöksentekoon. Ja jos rokotuksia haetaan terveyskeskuksesta, niin matkailurokotuksia varten tarvitaan lääkärin resepti ja rokotteet ostetaan itse apteekista. Mutta myös yksityiset lääkäriasemat antaa matkailuterveysneuvontaa ja rokotuksia. Sitten mietitään näitä, mitä rokotuksia lähdetään harkitsemaan ja suosittelemaan maanosittain, niin tietysti hepatiittirokotuksia lähes kaikissa maanosissa jo lähdetään harkitsemaan, riippuen sitten useasti pärjää A:lla, hepatiitti A-rokotesuojalla, mutta myös sitten hepatiitti B-rokotuksia monissa maissa annetaan myös pienille lapsille kansallisissa ohjelmissa. Ja sitten on joissakin maissa tämmöinen harkittava ja tai jopa vaadittu rokotussuoja, että esimerkiksi keltakuumerokotuksia ja poliorokotuksia saatetaan, niistä vaaditaan toisinaan todistus joissakin maissa. Ja THL ylläpitää myös listaa näistä riskimaista, polioriskimaista, sitä päivitetään noin 3 kuukauden välein. Eli keltakuumetta esiintyy Afrikassa ja Etelä-Amerikassa, meningokokkivyöhyke on Afrikassa, sitten Japanin aivotulehdusrokotuksia saatetaan tarvita Kaakkois-Aasiaan ja Aasiaan lähinnä yli kuukaudeksi matkustettaessa tai muutettaessa, ja sitten Japanin aivotulehdusrokote on monissa Aasian maissa myös lasten rokotusohjelmassa. Sitten lisäksi on näitä lavantauti- ja kolerarokotteita tarjolla, mutta ihan pienille lapsille meillä ei ole rekisteröityjä valmisteita lavantauti- ja kolerarokotteista. Rabiesrokotustakin varsinkin leikki-ikäisille lapsille kannattaa harkita, jos muutetaan maihin, joissa rabiesta paljon esiintyy ja mahdollisesti ollaan myös kaukana lääkäripalveluista. Otan tässä nyt yhden esimerkkitapauksen. Jos voi vielä pohtia sitten vähän tarkemmin, miten sovelletaan näitä suosituksia käytännössä. Eli kyseessä on kyläilymatka, eli visiting friends and relatives, englanninkielinen termi, josta tätä suomeksi on käännetty kyläilymatka. Perhe on lähdössä Nigeriaan. Vanhemmat ovat siis sieltä lähtöisin, ja he ovat päätyneet lähtemään kuukauden kuluttua sukuloimaan lapsen kanssa, joka on nyt 7 kuukauden ikäinen. Ja heidän on tarkoitus oleskella siellä Nigeriassa 2 kuukautta. Tiedetään se, että lapsi on saanut BCG-rokotuksen vastasyntynä, niin kuin kuuluukin, koska vanhemmat ovat lähtöisin korkean tuberkuloosiriskin maista. Samoin hepatiitti B-rokotukset tämä lapsi on saanut vastasyntyneenä vanhempien lähtömaan perusteella. Ja myös muut iänmukaiset kansallisen rokotusloman rokotukset, eli hän on ehtinyt saada 2 kuukauden, 3 kuukauden ja 5 kuukauden iässä rotavirusrokotteet, ja pneumokokki- ja viitosrokotteet 3 kuukauden ja 5 kuukauden iässä. Ja oletetaan nyt, että tietysti aina riippuu vuoden ajasta, milloin on lähdössä, mutta nyt kun influenssarokotuksia, silloin kun niitä on saatavilla, niin sitten tietysti 6 kuukauden iästähän alkaen lapsi voi niitä rokotuksia saada. Ja nyt kun hän on noin pieni, niin hän tarvitsee 2 influenssarokotusta 4 viikon välein. Nimenomaan pistettävää influenssarokotusta. Ja matkailijan terveysopas, joka löytyy THL:n verkkosivulta myöskin lyhytosoitteella thl.fi kautta matkailijan terveysopas, kaikki yhteen kirjoitettuna, niin tältä matkailijan terveysoppaan kotisivulta, joka nyt tosin tulee ulkonäöltään hieman muuttumaan näiden THL:n verkkosivu-uudistusten myötä, mutta sieltä pääsee hakemaan maittain erilaisia rokotussuosituksia ja tietysti paljon yleistä tekstiä löytyy myös tästä matkailijan terveysoppaasta. Siellä klikkaamalla sitä matkailijan terveysopas-linkkiä, niin tullaan tällaiselle lukijalle sivulle, jossa on hakulaatikko, ja sinne voi kirjoittaa sen kyseisen maan nimen, jonne ollaan matkustamassa.
nyt kun katsotaan, mitä Nigerian kohdalta siellä matkailijan terveysoppaan maittaisesta luettelosta löytyy, niin siellä on mainittu keltakuume. Ja kerrotaan, että maassa esiintyy keltakuumetta. Ja tietysti rokotusta myös suositellaan kaikille matkailijoille, mutta todistus rokotuksesta vaaditaan 9 kuukautta täyttäneiltä matkailijoilta. Siellä esiintyy malariaa ja sitten tietysti on nämä kaikille suositeltavat rokotteet, joita nyt sitten tosiaan keltakuumeen lisäksi on tämä difteria- ja tetanusrokote, mutta täällä lapsellahan tietysti pikkulapsilla nämä rokotukset on ihan rokotusohjelmassa meillä. Ja sitten tietysti poliorokotus on mainittu sitten näiden riskimaiden kohdalla, eli täällä mainitaan nyt Nigerian kohdalla, että poliorokotusta suositellaan, jos oleskellaan maassa yli 4 viikkoa. Ja tietysti sitten jos edellisestä rokotuksesta olisi kulunut yli vuosi, mutta tietysti silloin kun on kyseessä ihan pieni lapsi, niin hän on ehtinyt sitten vuoden sisällä saadakin poliorokotuksia. Ja sitten on nämä riskinarvion perusteella harkittavat rokotukset. Ja sitten yksi, mikä on, niin kuin, mitä pidetään tärkeänä ja muistutetaan, että sen lisäksi vaikka tänne maittaisen luetteloon mennään ja haetaan sitä tietoa rokotuksista ja malarianestolääkityksistä, niin olisi tärkeä muistaa monta muuta tärkeää asiaa. Eli sieltä on aina linkki tämmöiseen listaan, jota jokaisen matkailijan ja myös tietysti terveydenhuollon ammattilaisen on tärkeää lukea. Jos mietitään, että tämä perhe olisi asunut Nigeriassa jo siitä alusta asti, niin minkälainen se Nigerian rokotusohjelma WHO:n mukaan on, niin siellähän aloitetaan rokotukset paljon aikaisemmin kuin meillä Suomessa. Eli aloitetaan jo 6, 10 ja 14 viikon ikäisenä esimerkiksi meidän viitosrokotetta vastaava, paitsi että siinä on hepatiitti B mukana, ja siellä annetaan oraalisia poliorokotteita, eli suun kautta otettavia rokotteita jo ihan pienille lapsille. Eli monet rokotukset aloitetaan jo paljon aikaisemmin kuin meillä Suomessa. Nyt mennään kuitenkin maahan, jossa on keltakuumetta. Itse asiassa Nigeriassa on tänä vuonna ollut myös keltakuumeepidemiaa. Siellä on ollut paljonkin tapauksia. Rokotetta suositellaan 9 kuukautta täyttäneille, jotka matkustaa riskialueelle. Mutta sitten tietysti, jos tartuntariski arvioidaan huomattavan suureksi, niin sitten se voidaan antaa se rokotus jo 6 kuukauden iästä alkaen. Mutta alle 6 kuukauden ikäisille rokotusta ei suositella annettavaksi sen rokotuksen jälkeisen aivotulehduksen riskin vuoksi. Keltakuumerokotusta varten tarvitaan kansainvälinen rokotuskortti. Ja silloin siihen kirjataan tämä rokotustiedot, ja jos nyt jostain syystä jonkun vasta-aiheen vuoksi rokotusta ei voitaisi antaa, niin nyt näissä uusissa keltakuume kansainvälisissä rokotuskorteissa, niin siellä on liitteenä myös sellainen sivu, johon voi sitten kirjata, että miksi sitä rokotusta ei voisi antaa, mutta se, että hyväksytäänkö se kaikissa maissa, niin sitä ei tietysti voida luvata. Ja jos on joku este keltakuumerokotukselle, niin silloin kyllä tietysti aina se vaatii joka tapauksessa sen lääkärin arvion ja myös sitten sen selvityksen, niin se pitää allekirjoittaa lääkärin allekirjoituksella varustaa ja myös keltakuumekeskuksen leimalla. Sitten on meningokokkibakteerit AC2VY on sellaisia, joita vastaan on olemassa rokotteita. Tällä hetkellä puhutaan vielä konjugaattirokotteista, mutta meillähän Suomessa ei ole tällä hetkellä muita kuin konjugaattirokotteita näitä meningokokkitauteja vastaan, että tavallaan voitaisiin puhua vain meningokokki AC2VY-rokotteista. Ja tällä hetkellä meillä on Suomessa apteekkimyynnissä kauppanimellä Menveo 2 vuotta täyttäneille, ja sitten on tämmöinen Nimenrix-valmiste, jota voidaan antaa 6 viikon iästä alkaen. Ja siinä 6-12 kuukauden ikäisille annetaan 1-3 annosta aloitusiästä riippuen. Ja 1 vuotta täyttäneille riittää 1 annos. Ja Afrikassa on alueita, maita, joissa on näitä suuren epidemiavaaran alueita. Ja sitten puhutaan myös niin sanotusti meningiittivyöhykkeestä. No sitten jos mietitään juuri tätä lasta, että mitä rokotteita nyt 7 kuukauden ikäisen lapselle, joka on lähdössä sukuloimaan Nigeriaan 8 kuukauden iässä, niin antaisimme. Niin kyllä mä tarjoaisin perheelle, että he aikaistaisivat sitä niitä 1-vuotisrokotuksia, eli viitosrokotteen ja pneumokokkirokotuksen antaisin
jo aikaisemmin, esimerkiksi jos hän on saanut 5 kuukauden iässä, niin vaikka nyt 7 kuukauden iässä sitten, ja sitten ajateltaisiin, että tämä olisi se 3+1 aikataulu, eli sitten lapselle vaikka 1,5 vuoden iässä voisi antaa vielä yhdet pneumokokki- ja viitosrokotteet. Myös aikaistaisin MPR-rokotuksen, mutta koska se on annettu alle 11 kuukauden iässä, niin sitten lapsi tarvitsee myös jatkossa vielä 2 MPR-rokotusta. Koska mennään suuren keltakuumen riskin alueelle, niin vaikka lapsi nyt on alle 9 kuukauden ikäinen, että ehkä ilman todistusta pääsisi maahan, niin kyllä hänen oman suojan kannalta varmasti keltakuumen rokotus olisi välttämätön, jos ei mitään vasta-aihetta tälle rokotteelle ole. Samoin meningokokkirokotuksia. Varmaan hänelle voisi ajatella, että hänelle antaisi nyt yhden meningokkirokotteen, koska sitten sitä seuraavaa 2 kuukauden kuluttua annettavaa ei ehtisikään antaa, mutta ainakin yhdelläkin saadaan jo kohtalaista suojaa. Ja sitten kun he perhe seuraavan kerran menee tämän tyyppisiin olosuhteisiin, niitä voidaan jatkaa myös myöhemmin sitten jopa niin kuin sitten yhden ikävuoden jälkeen. Rabiesrokotus on hänen harkittava. Tietysti tässä on pienestä vauvasta kysymys, mutta hän ehkä nyt on vanhempien silmän alla sillä tavalla, että ei vielä niin kuin altistu samalla tavalla eläinten puremille tai nuolaisuille, mutta leikki-ikäiset lapset voivat olla usein sitten siinä mielessä riskissä, että he myös keskenään sitten siellä touhuilevat ja mielellään silittelevät koiranpentuja ja voi tulla tämmöisiä herkemmin niitä altistustilanteita. Eli rabieksesta sen verran mainitsisin, että se on kuitenkin tappava tauti, joka on aina estettävissä. Ihan kaikista maista ei ole luotettavaa tietoa rabieksen esiintyvyydestä, eli sen takia meidän matkailijan terveysoppaan maittaisessa luettelossa ei ole mainittu minkään maan kohdalla rabiesta, vaan se täytyy sitten aina tapauskohtaisesti arvioida. Mutta esimerkiksi suuren tartuntavaaran alueita on muun muassa Afrikassa ja Aasiassa hyvinkin monissa maissa. Ja se tartuntahan yleensä saadaan nisäkkään syljestä niin, että eläin nuolaisee jotain rikkinäistä haavaa tai limakalvoa. Tai sitten tulee ihan tämmöinen eläimen purema. Ja useimmiten ne on kulkukoiria, jotka sitten, joiden aiheuttamia puremia eniten sitten esiintyy näissä rabiesaltistusta ajatellen. Ja sitten tietysti on tärkeää, että tietysti myös ennaltaehkäisevää rokotussarjaa voi harkita juuri, varsinkin jos mennään semmoisiin olosuhteisiin, että ei lääkäripalvelujen tasosta ole tietoa tai ei ole varmuutta, että kuinka nopeasti päästään sitten tämmöisen altistustilanteen jälkeen aloittamaan se rokotus ja vastainehoito. Ja sitten sen lisäksi on tietysti aina tiedettävä, että miten toimia tämän pureman jälkeen, eli aina ensiavuksi sen purema-alueen tai sen nuolaistun alueen pesu ja puhdistus ihan vedellä ja saippualla jopa 15 minuutin ajan. Ja aina hakeudutaan lääkäriin, jossa sitten arvioidaan tämän rokotus- ja vasta-ainehoidon tarve. Ja nyt kun tässä ollaan menossa Afrikkaan, niin ollaan menossa myös suuren malariariskin alueille. Eli nythän meidän matkailijan terveysoppaan nämä malaria-suositukset on muuttunut ja siellä on uudet kartat. Siellä on jaettu alueet niin, että on suuren riskin alueet ja sitten on pienen tai hyvin pienen riskin alueet. Ja päivän tasan Afrikka on kyllä aluetta, jossa on yleensä hyvin suuri malarian riski. Eli sinne tarvitaan aina malarian estolääkitys ja sen lisäksi aina hyttysiltä tulee suojautua hyvin. Ja malarian estolääkitystä vartenhan tarvitaan lääkärin resepti. Ja myös lapsille löytyy malarian estolääkitysvalmisteet kyllä. Ja toki tässä tapauksessa, kun on kyläilymatkaileva perhe, niin on hyvä myös muistuttaa, että myös vanhemmat, jotka ovat asuneet näissä maissa aikaisemmin, niin hekin tarvitsevat sen malarian estolääkityksen ihan samalla tavalla kuin kuka tahansa meistä, jotka matkustaa riskialueille. Heitä kannattaa motivoida siihen. Ja sitten rokotusten lisäksi toki on tärkeää muistaa ihan tavalliset terveysongelmat matkoilla, eli hengitystietulehdukset, ripulitaudit, eläinten ja hyönteisten puremat, erilaiset iho-ongelmat ja traumat. Ja sen matkailijan terveysoppaan maittaisen luettelon lisäksi on tässä vielä tämä muistilista,
johon on koottu niitä muita tärkeitä muistettavia asioita. Ja lisätietoa löytyy matkailijan terveysoppaasta, THL:n infektiouutisista, rokottaminen ja infektiotaudit -sivustolta erilaisia. Esimerkiksi siellä on MPR-rokotuksista kysyttyä osio Euroopan tautiviraston ja Maailman terveysjärjestön WHO-sivulta löytyy myös hyödyllistä tietoa. Kiitos. Lopetan esitykseni tähän.